moro täällä taas. Eli mä tein sen, tää on nyt vaikealla. Eli kun se äskeinen oli normaali vaikeus, nyt on vaikea vaikeus. Ja sitten toivotan siihen. Tämä tähän. Ovi auki. Ja meikäys läpäisi Gränni 1 vaikealta. Ja siihen se meni. Nyt mä aion tehdä Gränni 2, mutta vaan halusin sanoa moi!